sunnuntai aamu, päivä, kello 10. 20 yli 4 asti on aamukahvia jo juonut tuossa. Alkaa jo pitkäksi 10 aika käymään, niin vetäisin hallirytkyt päälle. Touhuamaan hallille, jotta minä olen vaihan nuo. Tai jotta kun vaihan ilmaletkut tuohon aisa alle, kun se on tuota värkännyt niin mahoita ja siinä oli jo pykinyt taas yksi letku, niin minä ottaa samaan vaihtaa nyt se päivän näyssä, kun se on maanantaa aamulla, aamu yöllä alkaa laittamaan. Eiköhän ollut perjantaina pesun jälkeen ennen sitä alkaa laittamaan. Minä että kerkeäpä nuo laittaa myöhemminkin. Makia on keli. Ei tajan näkyy vilikuttaa niin mahdoton tuo ruutu tuossa. 3,5 astetta on lämmintä. Magia keleikka keli osku kehtaa lähtee. Mahtaa olla perkele, niin näytti niin harmalta tuo kuva. Kiilotetaanpa tuo. Niin, nyt se vissi on vähän puhuttu. Hangataan vielä jahtijakti puseera. Nyt se näyttää vissi vähän paremmin. Niin, keleikka keli olisi kyllä viimeisen päälle. Vavaa. Ei kehtä yksin lähteä tuonne touhuamaan. Se on niin, tällä kelillä niin raskasta. Tuonne kun jonnekin ojaan kaivotat kiinni, niin se saapi kesään asti jättää sinne, sitä ei yksin saa sieltä pois. Sitä saapi, mutta ei kehtaa yksin lähteä torposta. Semmonen. Katsotaan mitä se hallilla saapi, saisiko se kuvattua mittaan, onko siinä kuin mahto se sonkia. Tämmönen sunnuntai hommeli. Täällähän se seissä puhtaana. Tiedän nyt mitä on valumet vesi. Onhan se heti ihan risistimmän näköinen kuin puhasta. Ja onhan ne sulanut kun se on tässä. Auringon pahteessa on. Tuossa siinä on liian lyhyet vaan nuo letkut. No ilman letkut. Kun on ollut originellit, niin pitää panna pitemmät siihen. Enempi roikkumaan tuonne. Kahtoo niinku tuolla Volvossa on nuo letkut. Niin ne on paljon alempana. Tämä on kato täältä jo. Tuo ei ole varmaan, kun olisin laittanut käyntiin, niin räjähtänyt todennäköisesti. Joo. No. Pitää alkaa virittelemään siihen uusia letkuja. No kyllä ne vaan on. Ne on niinku alun pitäenkin ollut liian lyhyet. Nämä letkut. Tai sitten niillä on ollut eri kohdassa alempana tuo duomatiikki, mutta nää vaihan meillä on tullut muutama 10 metriä tuota letkua. On pahan pois huolesta. Tämä nyt niin iso homma. Ja otan tästä nämä. No tässä on nyt tämä prässipää. Niin näiden kanssa sitten, jos ei ole semmoisia nippoja, eli sitä pelkkää vaan nippaa, että se vaan ruotan tuohon, missä on pätkejä lemmarilla kiinni. Niin. Sitten on kuseessa tuolla metässä.
Tämä on ihan selvä. Aivan sen takia mennyt, kun se on. Todennäköisesti kun on linkutettu. Se vääntää tuon poikki, kun on niin lyhyet nämä letkut. Ei näitä ennen ole tarvinnut näiden kanssa värkätä. Niin nyt taas pitti. Tämä on vaan nippu sitten sivuleikko. Oi. Monetko täällä on? Tuossa on niinkö apsinjohto on hyvän mittainen tuossa. No niiden kanssa ei ole mitään ongelmaa ollut. Miten nämä ilmaletkut on? Tulepa tälle puolelle sieltä. Ei toi. Aisa yli hyppi. No. Joo, ne menee tosta varista. Elikkä oliko ne nyt? Elikkä se on avuaama, tavallilla avuaamalla. Tavallisella avuaimella. 2-2 lemmari avu. Mulla on ollut tuolla. Löysin. On ollut tämmönen varaosa nippu täällä, jos tarvii. Pystyy vaikka suoran jatkon tekemään tai sitten ottamaan tästä. Nipaat, niin minä laitan vaan nyt ihan. Siinä on jo. Joo, siinä on nyt jo toisessa letkussa on jo tämmöset. Nyt laitan toiseen letkuun. Noita pystyy laittamaan metässäkin sitten, jos ne menee rikki. Joo, niin viime talvena tosiaan testasinkin tuota Yamahaa, niin kyllä se vaan lähtee iloisesti, mikä siinä on turbosteekki, onko se viritysaste laitettu vielä. Ei kuitenkaan se iso. Mikä tämä on? Minun Polariksen jäljiltä. Kaikki näitähän ei nyt kestä sekoittaa näitä letkuja. Ei kun kestä. Ja sitten ne menee samalla lailla. Vasempa ja oikea. No niinkö oli isompi tuo, minkä minä olen meisselillä tuohon punoput. Oliko se vaan niin hankalassa asennossa, että se ei mennetty? Ei kun siksi tämä oli ruostunut tämä, kun minähän vaihan tämän jo. Joo, syksyllä tuolla sahalla olin purkamassa kaaliksissani. Kesken kuormanteon niin pamahti. Kanian perässä silloin oli. Vaan se silloin oli tässä toisessa syöttöpaine. Minä olen vaihtanut näiden paikkaa silloin, kun meni tuolta sen letkun. Niin minä panin vaan, että se käyttöjarruletkun tuluppasi silloin. Nämä on vaihtanut vaan paikkaa jälkeen. Ne katsoi tuosta auki vai? Vähän iskua. Ensin tämä letku pyörittää tästä pahaa.
Lähteekö se tuotos? Lähteekö se tuotos tapaa? Mennä väliin. Meisseli valli, niin on helpompi tuota. Siinä on ehjä väliin, niin parempi ajattelua samalla. Sama on paksus. En tiedä sitten tuon letku, että tämä on aika iso on sisällä. Alka sieltä on verrattuna tämä. Tämä, mutta tämä on 9,5 millinen airho se tämä on. Sen verran on vuota. Niin on nuo panko, niin sitä minä mainostin, että auton pankot turruttaa tyhjäksi. Pitääkö se nyt ottaa tuota, nyt se on ajokorkeudessa tämä. Minä menen sen lemmarilla. Niin kuin tuolla päässä se on tuo uusi lemmari. Viikon vanha lemmari. Pitäisikö siihen teflon spreitä käydä hakemassa, vaan luistaako se tuo? Meneekö nihkeä? Mennäänpä käydä teflonia hakemassa. Tämä pahvi polovien alle. Turrautetaan pikkusen teflonireitä. Näysääkö se mulla tämä? No verran eli. No. Mitä se väri? Siihen ei paljon tarvitse olla. Tarvitse paljon olla, niin se on. Vähän hankala kuin se on. Siirtoleuka pihit tuosta hakemaan. Välimallin kohdalla. Kaiken kaa. Ne voi pyörittää. Sinne älä mennä. Pannaan ihan pohjaan. No, menee nyt. Paksu se nystyrä tuossa. Perskannukka. Oho, olipa hanska jäähättön. Lemmaria. Siitä se tässä alkaa mittomaan. Tuosta ja... Otetaan vaan nuo vielä tuosta.
No. Valojohtaja Apsipi. Tää melkein laittaa tuossa, että ei laita ihan tuolta etumaan. Ne on melko paljon hyvin. Mä luulen, että siinä on aika hyvä. Verrataanpa entiselle. Missä mulla puukko on? Tuossa. Tämähän sitkas oli. No mä tuon entinen letku tuon verrokiksi. Tuossa. Kymmenen, kaksi, 35 senttiä. 35 senttiä on pitemmin. On varmasti pituutta. Tämä on vasemman. Tämä. Eiku lemmari. Missä se? Tuossa. Ja väärinpäin. Annapa sillä, että se pystyy tältä ulkoreunalta. Millä väliä, että missä asennossa se on. Jos sen tuohon laittat. Noinhan se on aika kiva sinne. Justiinsa sen verran pyörä. Joo. Tänne perkele, mitä tässä toinen. No, pystyykö sen rin alla. Tuolta pitäis tuo toinen. Se levitellä tuolta. 2-2. Olovossakin on. Melko alhaalla on. No, enkävä. Mistä välistä se pyörii? Joko se niin se oli irti? Pyörisikö se tuon nippasuorilta ja tuota matkassa? Pyöriihän se. Wake up honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us. We got. Mulla on tuota, mitä minä nyt laitan tuota uutta letkoa, niin mulla on pari metriä on tuolla sivuvaatikossa olevaa. Tiedä mihin sitä tarvii. No nyt pitää lisää noita liittimiä, kun minä tähän laitan. No. Joko sä tehdit? Joo. Joko se on irti?
Perkele, se ei sovi pyörimään, se on tuo... Tuo... Kiinnikepultti on tuota. Ei, se ei mitään ole 24. Jopa lämpimästi paistaa tuo aari. Missä se on? Mennään ihan... No, pumppaa suuntaan. Näin. Lenkki avaan mä kehtaan. Lähtee ylsiin jaakeen. Niin paljon jotain. No, siksi laitettu täällä vinnoon tämä teline, kun se ottaa näihin Aison näihin pultteihin tuota. Näin, siinä on nuo kasattomat Aisat. Aison pulttiin kiinni nämä nipat, se on käännetty vähän eri ase. Miksi se ei halua? Sanokka. Vieläkö se ollaan tiukka? Nyt se tappaa. Alaako niinku oikeesti vastustamaan? Ei vielä panna tuota kiinni ennen kuin siihen uusi letku lähtee. Pikkusen turraatetaan siihen luikkariin. Miten päin pitää olla lemmäri, että pystyy kiinni. Minne päin se sojottaa? Jäättyy jala. Sitä vartenhan se tänne on. No. Perkele laitos. Niin väliä tuohon. Väliä tuossa teiltä. Pitäisikö tuo lämmittää? Se menee sitä niin kovaksi, eikä tässä nyt mene. Pian syö työntämään kunnolla. Lemmäri avaa on kaukana tullut. Muista suvan tuota. Muistas vaan kirjattu.
Helvettiin sen toisella lajalla pihaa tuolla. Letkumpää. Tuosta poikki. Kakkosen ja kuutosen välistä poikki. Ei se niin oo. Ei oo niin millilleen, mutta tota... Ei se kestä mitään 5 senttiä pitemmästi olla, niin sitten niin pöljästi täällä. En ole tämän pahkon puukkoaminen näin tylsäksi. Tämä on ollut meillä. Ihan sitä on varten, että näitä kumiletkoja katkot. Missä se yksi lemmari oli? Tuossa. Missä se yksi meisseri oli? Tuossa. Pyörätetäänpä auki. Oho. Eli se menee noin. Lemmari, pitääkö tää hakkeen jo uusi? Häh? Nuukkaillaan. Nuukkaillaanko me vielä? Loppuun on satana isomman äsken tuon koon lemmarit. Niin. Tuolta meidän hyllystä. Se on väärinpäin. Mennäänpä noin päin, niin saa pitää. Samalta puolen punnoon. No. No eikö siihen mukaan mennä? Alko laittaa, saatana. Vähän voitellu. Noin. Ei sattu suunnalle. Äläkö olla alhainen sattu sama. No. Äkkiä. Nää on justiinsa niin pitää. Joo, niin siinä nyt on vähän enemmän elämisvaraa kuin se, tuota, kuin se, että ne oli tässä. Niin niihin tuli sitten niin valtavat tuota. Se täällä on, täällä roikkuu tämä letkuvyyhti. Niin sehän kääntyy paljon loivemmin tuo. Pakaan minä tuosta keulimmaisesta pannasta tuolla. Mua pitää sitten nippu sitten tuolla jälkeen. Ai. Miten nämä menneet? Pikkusen on nahkia tänäkin. Anna viini vähän. Teflonia vähän. Runksutetaan, kun oli niin kuivattu. Valojohossa on tommonen pikkunen ekstra lenkki tuossa. Eiku apsi joo. Valojohossa ei oo. Taitaa olla tuolla Aisan toisessa päässä se löysi. Joo. Siihen ja tuosta kun vetelee nippareilla tuo, niinkö se olikin. Tulee melko hyvä. Tuo vielä tuo.
ylimääräinen pätkä takataan. Aisasissa. Kyllä minä laitan tuosta nokin maseen. Ja no en minä. Ja no ei se mene vieläkään liian. No siirränkö yhtä pykälää lähemmäksi tämän remmin, jos minä saan vaan uitettua tämän. No niin pitkä tuo pyssy, kun se niin pitkästi koululla tuotte menee läpi. Tai ne pihit. Voidaan kiinni tuota. No. Mitä hän jätti? Pitikö ne olla pieni? No ei, nyt se karkasi. No nyt se tuli heti sieltä läpi. Pihit otin. Vaivaasi ottaa. Annamme yhden kerran. Niitä väärin päin. Pakkokierros. Pyssyy paremmin. Tuli vähän semmonen niinkö saranatu. Tuohon nippuun. Antaa vähän enempi tilaa. Nyt siinä on. Pitää vetästä tuohon. Vähän suojapiraalia tuohon. Tuohon jarruletkujen suojaksi, niin se ei sitten mettätielle ne kuitenkin ottaa maahan kiinni, kun ajaa, niin se niin jalee persen niin paljon. Minä kaivan siihen puolen tuuma spiraalia, kun se on tämä on. Onko se niinku kolmikasiletkua se tämä vissi? Niin, puolen tuuma spiraalia siihen punnoon suojaksi, niin se auttaa paljon. No joo, minä pakan keräilemässä rumpeilla. Joo. Eli meillä on loppunut, näkyy se puolen tuuma. Puolen tuuma spiraali on pitää vielä tuota tuolla kolmikasin spiraalilla yksitellen. Letkut, eihän se sen kummempi ole. Minä mietin sitä, että pitäisikö näihin laittaa näihin. Vähän suojaa. Olisi vähän semmonen yhtenäisemmän näkö. Ei jos tommonen rökötys. Missä ne oli ne? Sivuleikko. Minne minä ne olin? Eikö oliko mulla ees tällaisessa? Oli ihan, eikö tuvussa? Minä että kyllä minä nippu sitten katkoo sille. Katsotaan minkälainen tullinen. Ei ole semmonen, kun tässä niin saatanasti näitä letkuja, kun se on tämä nosturiteline tämmönen pöliä, niin nämä roikkuu näitä letkuja joka suuntaan. Sen pannaan tuohon. Ja saadaan merkele, kun on tiukkana. No. Nytsi. Se on helpompi kuin tämmösiä helppoja paikkoja, missä pystyy pyörittämään. Puikkaa tuosta keskeltä ensin tuon spiraalin. Niin se on vaikea, kun toisesta päästä alat niin koko tätä pittuutta pyörittää. Tuossa niin tässä ei tarvitse lyhyttä pätkää vaan pyörittää. Vähän piilossa se kamera. Norsu se edessä makkaa tässä. Ja toiseksi ihan hyvä nämä spiraalit, niin
Ne ei tota sitten niin herkästi käärivi Jooni oksen kiinni nämä. Nämä, että tämä on semmonen jäykempi paketti, niin se niin sitten vähän niinkin hyppää. Hyppää aina sitä oksasta pois. Mulla ainakin oli omissa kärryissä silloin aikana. Laitan kyllä spiraalit kaikkiin näin. No. Nyt. Heti paljon siistimmän näköinen. Mennään mä nyt nuo nipparit tuonne. Aisa alle. Mulla on vähän pöliä toi yks. Tämä apsi jahtuu, kun tämä on niin perkeleen pitkin. Saisiko sitä vejettyä tuonne? Loistaa se sen verran. Saapi nämä ainakin yhdelle mitalle. Yhdelle mitalle kaikki tuosta. No, menee kat. Nyt ne on taas ne sivuleikkurit jossa. Miten ne voi tuolla ne polovarki? Näästää siitä tuota. Että tulinko mä liian kappeen nämä nippu sitten tuo ennen. Ei just samanlaista noin pehtalta pitää olla. Sille kai te nyt on sama, sillä pysyy hän. Nyt tässä on eri systeemin näköinen. Tuolta pitää vielä tuo vettä vähän erilleen. Yksi ilmanletku, että se ei ota tuo. Tuohon tuo. Tätä ei oikein pysty kääntelemään oikein mitenkään. Se aina joku jompikumpi ilmanletkusta ottaa tuohon. Aisan pulttiin kiinni. Minä sen nyt käänsin vähän tänne, että se on niinku poispäin tuosta. Poispäin tuosta. Minä vejän tänne. Pikkusen niin kauemmas sen tuosta pultista, niin se ei. Siksi se meni se edellinen ilmanletku mulla, se otti tuohon pulttiin kiinni. Minä en tiedä miten se pääsisi vääntämään niin paljon, kun eihän nämä liiku nämä letkut täällä. Mä siihen se oli painanut tuo. Noin. Niin nyt se on selvästi kaukana siitä. Siihen jää mitään. Sorven mentävä rako kahta puolen pulttia. Ja se on nyt kiristetty tuo paketti, että se ei liiku. Minä siihen kerkesin kiristää tuossa, niin kuin laitan kameran. Tämä kokkele, saisiko niitä singutettua tuohon jarruletkujen päälle tuota spiraalia. Onpahan vähän ihmismäisemmän näköinen. Elikkä tuossa on niin keskiko. Siihenkään ei mitään hirveätä tarvitse, että se tuota suojaa vaan tuo, mitä voi asua maahan. Ei tarvitse pitkä pätkä olla. Tuommoinen 35-40 senttiä. Otetaan toinen sama mittainen. Mitä mä tuukun tuolle? Tuolta. Tuolta pois, kun se on vähän rakoa.
Sivaarit saapi tonne väliin. No. Katsotaanpa siinä vielä paikalla, niin nähdään mihin kohtaan se pitää olla kappunut. No. Siitähän se on veivattu. Nää muista mulla kerran ei ollut spiraalia ja tuolla oli Halstaviikissä ajamassa. Sitten sillä kun niitä ajeli, niin sorateite jatkuvasti tälleen. Ne oli niin kato pitkät ne letkut jo. Niin helvetti, minä yhden kerran vaihostin ilman letkun jo. No eihän se sitten ollut sitä spiraalia mulla mistä laittaa silloin. Niin niin. Vittu, eihän se mennyt kuin toista viikkoa, niin se söi ilman letkun taas poikki. Sitten muisti hakkea niin kuin kerralla. Spiraalia, ettei tarvitse taas alkaa ilmanetkua laittamaan. Ja siinä taisi vielä mennä aisan tässä putken sisässä. Ilmanetku se oli. Se ei se tietenkään kusito kiinni. Narun tai jonkun vaijeri veti läpi. Omaa hommas. No. On jäykkää pirun spira. Sitten kun se vähän aikaa tuossa nitkua, niin se on tietenkin niin löysä, että se ei pysy paikalla. Lämpiä venni. Tekee vaikka mitä. No menee nyt viimeinen. Nyt. Tyrkätäänpä paikalla. Kahtokaapa. Onpa heti eri siistin näköinen, kun on tuota... Minäpä vielä nipparilla yhteen nuotusta. Eivät tuota... kovin rösöitä. Sattuu vielä kolme nipparia jäämään. Laitetaan kaikki. Mennä tuon keskelle. No joo. Nyt tässä on ihan erinäköinen. Tekee vielä rammattaa käänti, että ne varmasti pitää, ettei tarvitse tuota ensi yönä alkaa niitä vielä laittaa. Otetaanpa tuosta mitä roskia. Mennessä. No joo. Nytpä se on paineet nostanut.
Eihän tuo kuulu suhisevan eikä tuhise. Semmonen oli se operaatio. Tää vielä tuolta kahto, onko tuohon uusi panta tuu. On niin resuusen näkö. Ei mitään hirveä tänään sunnuntaina viitti alkaa projekteja tekemään. Oi. Menisiköhän ne kaikki tuossa? Niin tuossahan se on yksi tämä panta. Lissä. Otetaan tuo puukko tuosta. Jätin tuosta sen yhden pantaloon sen pohjasta. Mä annan niin resun. Ei maha saa tätä saa. Vähän resoota. Pätkäpoo. Oi. Pysytköhän ne kaikki tuossa? Pahvin mutkassa istut. Roskat vei. Tätä mun on sivaarittu. Niinpä nuoli ahtu. Semmonen pikku sunnuntai puuhastelu, joka tässä nyt on mennyt. On se vissiin toista tuntia mennyt. Sammutetaanhan vajaa sylinteri, niin on hirveän kuulonen. Mäntiä puuttuu moottorista, se on niin kauhean kuulosta. Täällä alkaa kesää, kun kelirikon on aikaan, kun hiljaisempaa, niin laittelemaan peltit siihen. Meillä on tuossa hallissa on yhdet peltit. Mistähän uudesta autosta ne on ollutkaan. Joku se toi siihen milloin viime kesänä on milloin. Vaan niissä ei passaa nämä tankinreikin kohdat, niin minä ajattelin, kun se lippa on aika pitkä siinä. Niin vettä on vaan siitä taitoksesta vaan niin rälläkällä poikkis, että se vaan tulee niinku suora pelti tähän reunaan. Että joku suoja estää se. Onhan tämä muuten niin vähän semmonen ruman näköinen, kun siinä ei mitään oo. Hiekotti, missä on vielä tavaa. Pärjää huomisen päin. Tämä tuo korkki tuosta matkaan. On kylläpä tuli kevät äkkiä. Täällä on vielä tää sulla. Eikä tarvitse mitään täysin.
Joo. Se semmonen homma. Niin, tämähän tosiaan joo. Minä panin vielä varmistuksikin nippu sitten tähän silloin. Niin se ei pääse tuota karkkaamaan tonne sisäänpäin. Ei se kyllä siitä olisi varmaan karannutkaan, mutta laitoin siihen nipparin kuitenkin. Niin se pysyy sitten. Komia on ili. Passaa sillä turisteilla tuolla Luppiovaaran päällä. Kahtoon lapinmaisen. No joo. Kokeilemme tommoista mahdotonta tehtävää vielä. Ymmärrätte varmaan mistä on kyse, kun kamera kuvaa tuon ikkun. On perkeleen pitkä johto tässä. Kokeillaan ihan hienoimmalla, tätä toiseksi hienoimmalla tällä kiillotusaineella. Semmoisen kohtaan. Minkä äijäksi se tekee? Kokkelen tommonen pikkukohta. Kyllä se vaan perkele lähtee. No, sammu. Kyllä se sitä minun mielestä lähtee. No vaan lisää tätä sekettiä. Otetaanpa uudemman kerran. Voi jumala, se kuule lähtee tuo hankaamat. Joten näkki kahti. Vähän vaikea yhdelläkään läpittää, kun se meni. Joo. Tuossa on pahin pintti. Sammuppa nyt mylly. Siitä kun vielä tarkemmin alkaa jyrsimään, niin se saapii puhtaaksi kuule. Mennäänpä sisäpuolelle. Täältähän se leitti. Tekikin tuleeko se mittaan vaan? Kyllä se häipyy siitä. Tässähän se on ollut aina se, että ei ole pystynyt ovi kiinni niin sisältä kuvaamaan. Niinku ohtakamera.
Ja akkuhin loppu. Katsotaan, mistä sen näkkii. On niin kirkasta, että ei saa tuohon kontrasti. Mä minäpä hierasin tuon puhtaaksi, niin minä loppukaneettia varten niin vähän virtautuu. No joo, eihän mulla tarvinnut jättää, mulla oli toinen kamera matkassa. Niin. Katsotaan saahanko se tuota jyrsästyä. Puoli akkua oli toisessa kamerassa. No kyllä se siitä lähti. Minnehän se nyt on jäänyt kiinnittyä johto. Annahan reilusti tuota tekettiin. Niin onpahan ainakin hionta aine. Minnehän se rätti johto. Täällä taskussa. Taisi tulla liikaa sitä vaan. Katsotaan. Pitää vaan sievästi tuolla kulmalla, niin näkee paremmin. Näkee paremmin. On se siihen jäljethän se on siihen jättänyt, mutta siitä lähti se harmaa kanahka pois tuosta pinnasta. Se näkyy tuommoinen. Ja meiltä saapikin sitä tuohon kameran kuvaa. Siihen jäävi semmonen vähän niinkö ois rasvaa siinä pinnassa. Mutta se harmaa, mistä ei nähnyt läpi, niin se lähtee tuosta pois. Sehän jo kulluu tuolla rätillä, kun hankkaa, vaikka tässä ei ole paljon karheutta. Sammuppa nyt. Mä olen sisäpuolelta paskanen kanssa, kun se jää. Täytyy katsoa sisäpuolelta. Kakkanen siltäkin puolelta. Ei kyllä se on ulkopuolella. Se on tuonne reunaankin hangannut, mutta tuolla se ei niin haittaa. Joo, helvetti. Pikkusen sinne niinkö on vielä semmonen summea kohta tuossa. Tuosta. Mutta kyllä siitä nyt
sillä on läpinäkki, ettei tarvi pää olla vinossa kun lastaa. Joo, se on syönyt tuota pleksiä tuosta sen näkkiin ja sen mä tiedä saapiko siihen mitenkään tuohon kuvaan sitä. Rosoa tässä on. Joo, kyllä se nyt. Tuli vaan tuossa mieleen, kun vein noita... Eikö vein, kun kävin hakkeen sellaista ilmanletkua tuolta varastosta, niin näkkiin tuon kiillotuskoneen kahva siinä, niin minä, no, perkele, minäpä kokkelin tuohon nosturi-ikkunasta. Jos se ainakin sattuisi onnistumaan. No, näkyyhän tuo onnistuu. Tuo on vähän sen näköistä, niin kuin se olisi tavallaan niin kuin vähän palannut tuo. Jälki tuohon. Saattaa olla, että se lähtee siitä poiskin. Mutta en mä jätä kiinni. Pitäisi tietenkin olla vähän rajummat nuo kiillotusaineet. Ei kehtä antaa olla nyt, että se ei ainakaan narmulle mene. Tuossakin on kauheat tuommoiset saatana. No kyllä, siitä vaan tuli paremmin. Tää vielä ulkopuolelta liinalla pyyhkii kunnolla tuon näkkyy olevan kiilotusainetta. No, pyörii käsi. Kamerat eli tämmöstä. King Arthur Resign, mä oon niinku, näitä on kolme eri. Keltakorkkinen oli se ykkönen, millä aloitetaan, ja tämä on kakkonen ja vihreä korkki. Olikohan se punainen vai sininen korkki siinä 3/3 pullossa sillä viimeistelyaineella. Niin otin tuon välimallin. Kato tämä. Kyllä se vaan lähti sinne. Joo, se on vaan niin. Minä en tiedä, vaikuttaisiko tähän tuota, jos sitä umpio kiilotusainetta ottaa, miten se ottaa, että onko nämä maalin kiilotusaineet sitten niin vähän semmoista miedompaa tavaraa, että se ei. Ei tuota naarmut, en tiedä. En ole perehtynyt niin näihin aineisiin, mutta tuota. Tähän näkyy tepsivän tuo. Saa ainakin sen harmauden poistusta. Semmonen, sepä saapi olla siinä. Minä en enempää sitten. Se parani. Parani 10-kertaisesti. Näkyvyys. Semmonen. Sitten se muuttuu vähän semmoksi ihmismäisen näköiseksi, kun laittaa sen. Ja tuosta nuolettu, että ne ei röseitä. Nämä saapii olla täällä irrallaan nämä letkut. Se on helpompi laittaa tuonne pikaliittymille, kun ne on irrallaan. Olen joskus sanonutkin, siinä on ennen ollut meillä spiraalit kaikissa näissä. Vaan nyt kun ne on yksittäisillä liittimillä tuota, nämä letkut, niin tota, se on melko työläs laittaa paikalleen, kun ne tapielä pakkasilla sitä letkunippua yksitellen noita laittaa. Kun meillä oli aikaisemmin silloin, kun yhden piirin rynkytysvehkeet oli, niin tota, niissä oli se ryhmäliiti semmonen. Ja nehän tekemä se olikas semmonen sininen, tai turkoosin väriltään oli. Sehän vaan pantiin tuohon ja kahvalla kiinni, niin se oli helppo laittaa se. Vaan nyt kun nämä on erillisillä pikaliittimillä, se on
Melkoinen savota pielennot letkuja pakkasella. Niin on. No joo, minäpä alan siitä Tokiokonnen käärimään ja King Arturi puteli otan matkaan. Tuo rullan kääri. Lähden vahtaa himaan tekemään tätä videoa teille pyhäpäivän ratoksi. Pyhäpäivän ratoksi, niin ei tarvitse rouva on. Teillä kotona sitä mieltä, että taas lähtee kyllään anoppilaan, niin sanoo, että ei pysty, että nyt tonttakselta tulee video justiinsa. On kyllä komia keli. Miten tämä menee tämä jo? Tämä oli jotta mistään näitä ajattelin tarjouksesta, josta ostaa näitä lakkakoneita. Tämä johtohi heti sen tuntuneet. Jääritään nyt tuohon. Niin lentokoneessa on matala. Kuuluu semmonen uje. Se putini vielä tänne ottaa. Nyt ei jouda sotimaan, saatan kelirikko painaa päälle. Tämä on kyllä väärälle käelle tänä veivilaitettu. Eipä ookaan, niin vaan pystyt käärimään kahteen suuntaan. Kumipääsy on niinkin luonnollista. Ei kun sehän pitää uittaa tuolta läpi. Tämä rulla väärällä käy. Uitetaan kato täältä tämän läpi tämä jo. Mihin se tökkäsi? Näin. Nyt se tulee tuolta. Pystyy oikealla käällä leivua. Mä laitan kaikki täältä olla oikea kätisi. No. Missä se on? Tämmönen perkele nuppi tähän vaan laitettu. Pitäis olla pitemmin. Tehdään tätä. Tää ei vaan piruukka. No joo, on perkelellä. Ei tarvis paljon mennä. Tuli melkoinen homma täältä ottaa uloskin tämä kyllä äsken. Tätä kyllä pyörittäisikö pitempi tuo nuppi tuossa, mutta kun ei oo. Mä teet tän tuon verran. Tämmönen onneton nastatu. No nyt se on vettä tuomissa. Tämmönen nuppi on tuossa. Melkoinen homma pyörii. No joo, eipä siinä, minä nakkelen varastoon, katastellaanpa.
katastellaan mä sitten tuota viikolla taas puu ajovideoiden parissa. Sitten housu. Pyyhkästään tietenkin pölyppo. Jos et ole tiennyt, niin tämä Ikean aspekti, niin Fiskars. Laiskuus iski, niin otin vaan perhesalaattisekoitusta tuolta Persenmarketista. Jaksa alkaa nyt tämä sitä salaattia. Perkele, siksi nämä oli niin kalliita. 1,58 maksan nämä tomaatit. Mä solomun tein tuohon pussiin se varmaan. Varmaan sillä tuota. Pitäkään ne ohuheilla nuo salaatit, en minä ala. Oho, oli kuumaa vettä. Kato, on jää rystyset vielä mustaksi. Miten ne nuo? No ei siinä. Nää menee liukkaammin alas vähän se puukko. Kylläpä tuli terävä puukko. Pannaan useampaa ossa. Tuo menee kahteen ossa. Aivan, kun mennään kuin vanhaa ihmis. Mikä helvetin noki se tarttu tuohon sormiin, kun minä tuota. Pesinkö minä niin huolimattomasti käjeet tuossa? Noin. Pitääkö panna vielä tuo kolmas tomaatti? On sitä niin vähän sitten tuossa. Se on vähän raivaushommat menossa. Sohvan vierestä tietenkin lautasia vielä löytyi tuolta, niin oli vähän kuivettunut tuohon, niin vähän antaa liota ennen kuin panne konne. No, miten se tuli? Alkaa sinne nyt olla. Katsotaan vaan miten täällä on vesitila. Onko ne oikein päättäneet? Saapi haarukalla nostaa. Sitten on pehmeä pippurista kananfilee suikalle Mäenpään tilalta ylistarosta. Annan puolikossa. Kanta helvettiisi. Ottaako se siitäkin? Eikä nämä pitäisi olla puhtaata. Minä en kuori kurkku, jos joku kuori, niin mutta minä en kuori. Noin. Kyllä kai siinä varmaan on. Ala ulos, kun se pannaan vielä vähän lisää. Jääpä vähän leivän päällekin tätä kurkkua. Maustetta tuossa
tuossa kanassa. No. Tää se rupesi oikein mesuun. Mulla on vähän huonosti mausteet. Oho. Oliko tuossa musta pippuri? Joo. Pikkusen musta pippuria siihen. Muuten ei maistu millekään, että se lähtee. Ei siinä paljon taas navir. On siinä nyt salaatti. No avaa kylttihän siinä tuossa noin. Pikkulämmöllä on aina nämä haavuttanut, niin se säilyy tässä tämä marinaadikin mukana. Täysillä vohkaisee tuon. Sehän kuivuu hiiteensä kastikin, että se tuo marinaadikosta. Meetvorostia en uskaltanut ostaa, kun eikö ne ollut joku helvetin tautipandemia siinä. Joko nyt tulee. Ruotsin puolelta osti sitten, mikähän se oli, Halmstad Meetvorosti, niin se oli ihan semmoista syötä. No joo, odotellaanpa siinä, että se alkaa lämpenemään. Kylmään pannuun pistin nohtu. No, menkää. No joo, antapa kanat siinä vähän kypsyyn. Mulla on nyt kahdella kameralla näitä. Jaa, minä vaan tuon. Salainen sana on laitettu. Kahdella tuota kameralla näitä kuvia nyt, niin. No, en ole lähtenytpä. Siitä. Sieltä tietostoa auki. Tuolla on muistitikku ja DJI. Monelleko pätkelle minä ostan tänään kuvan? Mikä se on tänään päivä? 10.3. Niin on nähän kaikki joo, kun minähän tuota. Eilen formatointu. Nuija. Annan tuu. Siitäpä se lähtee lattautumaan, niin saapi tuota rauhassa tuota ruokahommaa touhutettu. No niin, täällähän alako kanat jo. Lämpen. No se nykyään tuo kaupassa käynti, niin se on mennyt kalliiksi. Voi älytön. Nämä on, mitä nämä on normihintaisena, nämä 3,60 euroa. 400 grammaa. Sitten katon niinku viinerejä, kahvileipiä ja tommosia, mutta se on ostanut viineriä, niin helvetti 4 ja mitä se on? Lapin leipomo telaketju viineri, eli pitkä viineri, 4,30 se oli, kaksi kappaletta. Ja sitten oliko se Lapin pakari vai mikä se oli se toinen, ei, Oulun pakari, mikä se on se pakopukki, niin tota, ne oli 3,90. Leivät on aivan hirveän hintaisia. Leipähän on kaikkein kalleista syötävää, että sitä ei pitäisi kyllä välttää muuten. Tulee tätä
ajolihasta ihan noko siitä. Katsotaan Maldonia siihen ripsin olokkaan. Kestää ollakin vähän suolaa liesituulettimen päällä, kun ei akkaa ole talossa. Asetupaka siihen. Joo, ja pesuaineita tuommoiset, niin no pesuaineita minä oon ostanut sillä, että minä oon vienyt noita noita. Jos on sattunut tyhjiä kaljapurkkeja ilmestynyt tänne, niin vienyt niitä kauppaan, niin silleen käynyt niillä rahoilla ostamassa sitten pesuaineita. Nää vähän niinku itsestään tulee siinä. Niitä kun menet sitten niinku normiruokaostoksien yhteydessä ostamaan, niin ja se yleensä on, että se astianpesuaine, pyykinpesuaine, huuhteluaine, sitten näitä kiillotusaineita tai puhdistus näitä, millä pystyy pesemään keittiä näitä pintoja vaikka, niin nehän loppuu aina yhtä aikaa. Niin sitten kun menet ruokaostoksia yhteydessä ostamaan niitä, niin ei 150 ei riitä saatana siihen laskuun. On se on mennyt niin älyttömän kalliiksi eläminen kyllä. Vielä liian isolla kolakka. Pysyis mahdollisimman tämmöisenä juoksevana. Ja se vaan menneekin nämä, onko nämä alkanut menee? Kyllähän ne on kypsynyt. Kyllähän ne on läpivalakossa. Antapa pikku lämmölle siinä muhien, niin katsotaanpa sitten lisää. Kuin pitkään siltä tirisee sitä vettä. Tämä se on jännä pussi, että tämä ei kuumene juuri yhtä. Tämä kuumene on se kuuma siltä kohtaa, missä tuo riisi on, mutta tältä päästä kun ottaa, niin vaikka se on veessä lillun. Se heti jäähtyy, kun kaataa tuon riisin pois. Mulla se on vielä tuolla jemmassa se originelli. Koko paketti. Ei oo pitkä aika, kun minä sen siitä otin viimeksi. No joo, nyt se pitäisi alkaa tietenkin kehittelemään jonkunlainen annossi. Eihän tässä mitään huippukokkiohjelmassa olla, mutta tuo jotain jo sammuttaa. Kokkeen äsken koe aijaa pari palasta ja aika. Aika suun mukaista. Tämä on niin hyvä tämä kanan ja riisi. Minä kyllä tästä tykkään, että tätä pystyisi syömään vaikka 2 kiloa. Ei yleensä jää seuraavalle päivälle paljon. Ei panna enää tuohon kuumalle levylle tuonne. Siitä vähän riisiä sekka. Passaa vähän aikaa märäntyä sohvan nurkassa. Pikkusen anna se soi. Semmonen, minäpä alan äpöstämään tässä.